Kahdeksas kantavauhjevideo on vähän tämmöinen sillisalaattivideo asioista, jotka täällä analyysipäässä myös nousevat esiin, mutta ei jotain kokonaan voi demonstroida ennen kuin kun kussakin talossa on viety prosessit loppuun asti ja myöskin vastaajat on luokiteltu. Mutta käydään näitä piirteitä läpi hallinnoista. Hallinnointihan on se, mistä kaikki määrittely lähtee liikkeelle. Katsotaan ensimmäisenä paneelin asiantuntija. Tämä on edelleen tämä Forssan esimerkki käytössä. Sinnehän voi tehdä nyt sitten sellaisia luokitteluja, joita voi hyödyntää näissä analyyseissa. Eli siellä Delfoissa perinteisesti määritellään erilaisia asiantuntijaryhmiä ja myöskin asianosaisuusryhmiä, eli intressiryhmiä. Tällä kertaa täällä on nyt tämmöinen jaottelu, jossa on ikään kuin asiantuntijaryhmittely tässä sarakkeessa. On johdon edustajat erikseen ja sitten opettajakunta erikseen ja sitten on vielä muu henkilöstö. Ja sitten on kolme eri toimialaa, koulutustoimialaa. Tämmöinen jaottelu on tehty, mutta siihen ei ole vielä tuotu ketään sisälle. Se voi tehdä täällä raahamalla vastaajan siihen soluun, mikä on oikea. Näytän kohta toisen tavan tehdä tämä luokittelu, joka on systemaattisempi ja tarpeen ainakin silloin, kun tämä paneeli on pitkä. Täällä on nimiä siis paljon, että tämä raahaushomma käy hankalaksi, jos tuo nimilista venyy. Olennaista tässä on siis se, että tällaisen jaottelun pohjalta voidaan ottaa mitä tahansa osajoukkoja tästä koko kyselystä ulos, vaikka yksittäisen solun vastaajan tai yhden ryhmän. Sekin nähdään, kun mennään katsomaan tuota raporttipäätä. No niin, tämmöinen on siis tehty ja on syytä tehdä myös kaikilla oppilaitoksilla tarkoituksenmukaisella tavalla. Ja se toinen tapa tehdä tätä määrittelyä on sitten hallinnoida käyttäjiä kohdan kautta. Siellä näkyy kaikki, ketkä tähän paneeliin ovat liittyneet tai kutsuttu tai itse rekisteröityneet. Samoin näkyy nämä hallinnointiprofiilin ihmiset erikseen. Täällä sitten ihan yksi kerrallaan poimitaan henkilö ja merkitään, mihin kategoriaan kuuluu. On täysin mahdollista, että joku voi kuulua useampaan ryhmään. Tai soluun. Mutta tehdään määritys ja tallennetaan se lisää sitten tämän taustatiedon tänne mukaan, jolloin päästään katsomaan näitä eriteltyjä tuloksia. Kunhan tämä määritys on tehty. Ollaan jo siihen tietoa, että se jää kyllä tässä kohtaa tekemättä. No, demonstroidaan kuitenkin tämä osittelu, mutta otetaan vielä yksi piirre esiin, ja se on tämä käyttäjäryhmien hallinnointi. Manageri voi tehdä mitä tahansa ryhmittelyjä tänne, joihin sitten tuo omat jäsenensä. Tässä on jo tehty miesryhmä ja tehdään myöskin naisryhmä, niin tulee tämäkin piirre mukaan. Luo uusi käyttäjäryhmä, naiset. Ja sitten poimitaan täältä klikkaamalla kaikki, jotka tähän kategoriaan kuuluu. No tämän pystyy nyt nimistä ja sähköposteista päättelemään. Ruksataan ja sitten siirrytään tuonne ryhmän jäseniksi. Homma kiinni. Tämä on nyt tehty. Ja nyt lähdetään katsomaan, miten tämä ositus tehdään sitten täällä tulostuspäässä. Avataan johdon kysely. No niin, ja siellä ylhäällä nyt näkyy tämä luokittelu. Ja jos haluttaisiin vaan esimerkiksi nyt johdon edustajat kauttaaltaan mukaan tuloksiin, niin sitten me ruksataan se ja muiden vastaukset suodatetaan pois ulos.
ja sitten mennään eteenpäin. No, tässä tapauksessa voidaan, viedään toi, no ei kannata viedä, koska tämmöistä luokittelua on tehty, vaan hyväksytään se tilanne, että kaikki tulokset menee. Käydään nyt vielä kertaalleen läpi tämä taulukoksi vielä, niin prosessi, koska siellä on tätä muokkaustarvetta toisessa päässä. Nyt lähti. Lähti kutsu liikkeelle. Mennäänpä odottelemaan sitä tuonne sähköpostipäähän. Sieltä se ilmaantui. Avataan maili. Mennään linkistä sisään. Siinä tulee ensin tämmöinen esinäkymä. Ja todellinen näkymä tulee, kun valitaan täältä Google Sheets. Siis tämmöinen muokattava näkymä. Ja nämä tulokset tulee tällä hetkellä. Toivottavasti ei kovin kauaa siinä muodossa, että numerinen valintatieto tulee. No se tulee tietysti niiden koordinaattien mukaan, mihin se piste on laitettu. Mutta se, sitä ei tunnista, että täällä Google-taulukon päässä numeriseksi tiedoksi. Se johtuu siitä, että se on 5 piste jotain. Ja taulukon oletusmäärittely on, että siinä pitäisi pisteen tilalla olla pilkku. Sen takia tehdään tämmöinen nopea muuntotoiminto, että saadaan data numeriseksi. Enemmällä muokkaa valikosta etsiä korvaa toimintoon. Siellä laitetaan piste. Me laitetaan pisteen jälkeen korvaava teksti, joka on pilkku. Ja koskee nyt tätä taulukkoa. Ja muita määrittelyjä ei tarvitse tehdä, koska se ei ole koko solun sisältö, vaan siellä solun sisälläkin tehdään valinnat. Ja sitten korvaa kaikki. 302 esiintymää korvattiin. Ja sitten valmis. Nyt näkyy, että nämä on numerisia tietoja. Se näkyy siinä, että tämä numeroinen tieto lähtee sitten asemoituu solussa tuonne oikeaan laitaan. Sitten tässä on vielä se ihan tarpeettomasti hirveän paljon desimaaleja, että muunnetaan ne vielä. Aktivoidaan koko taulukko ja sitten täällä on valikossa tämmöinen vähennä desimaaleja kohteen. Ruvetaan klikkaille siitä. Se ottaa yhden desimaalin kerrallaan pois. Jätetään nyt yksi desimaali, se on riittävä tarkkuus. No nyt meillä on puhdistettu tämä aineisto ja voidaan lähteä tekemään keskiarvo keskihajonta kaavoja tänne sarakkeiden loppuun. Valmis valintana summa. Tämä on nyt ei keskiarvo, vaan summa. Ajatuksessa jokin väärän yhdistelmän, tämä siis laskee yhteen ja tätä kaavaa voi ylistää. Pannaan tuohon summa, joka nyt ei ole kauhean hyödyllinen tieto. Näkee tietysti nyt vertailuja, miten on vastattu. Ja keskiarvo olisi sitten seuraavaksi. Ja sekin löytyy täältä kyllä valmis kaavoissa. Noin, ja nyt meillä tulee aika lailla niin vertailukykyistä numerista dataa, josta voi sitten lähteä tekemään esimerkiksi vähän jatkomuokkaavana tuomalla otsikoita ja muita mukaan, niin otetaan tämä lisäkaaviotoiminto käyttöön, jolloin saadaan sitten havainnollistettua tätä aineiston jakautumista. Tätä voi sitten muokata vielä, vaihtaa esitysmuotoa, lisätä siihen arvoja ja 3D-hommaa, tekstejä ja niin poispäin. Tämä voi viedä myöskin omalle välilehdelleen, kun se on selkeämpi tarkastella täältä pois täältä taulukkotilasta. Täällä oikealla ylhäällä on niitä valintoja, joilla tehdä. Ja siirrä omaan taulukkoon ja sen omalle välilehdelle ja täällä voi sitten jatkaa selkeämmin tätä muokkaamista.
Näitä asioita käydään sitten läpi webinaarissa 13. päivä perjantaina 15 yli 9.